Tulo jos tulo. Joo. Jeps. Aloitellaan lehdistötilaisuus. Hyvinkää Tahko, Alajärven ankkurit. 3 pistettä jää Hyvinkäälle tänään. Ensimmäinen jakso 5-4 ja toinen 3-2. Kolmostilanteet Tahko 18 ja ankkurit 13. Aloitellaan vieraiden pelinjohtajasta Risto Ojanperä. Kommentit ottelusta, kiitos. Tiukka peli. Ja tuota noin, niin kahden semmoisen joukkueen peli, joka oli hävinnyt. Tahko 20, vaikka kuinka monta. Ja odoteltiin vähän, että tulisi tunnetta peliin. Saatiinkin tunnetta, molemmat aloitti mun mielestä ihan hyvin ja päästiin tasatilanteeseen siinä kovien vaiheiden jälkeen. Ja sitten tuli yksi läpilyönti, mikä meille on nyt tullut meidän kenttään niin luvattoman monta kertaa. Ja se vähän nitkautti meidän niskoja siinä aikajaksolla. Ja silti jaksettiin taistella kovasti sitä peliä siihen tasoihin ja tuota noin, niin sitten yksi kiistanalainen lyönti ja tuota noin, niin lönmarkit. Niin mä sanon tämän nyt, niin kun mä haluan kuvata teille sitä tunnetta nämä kaksi pelaajaa, että Suomessa on kaksi pelaajaa, Taavi Kivipelto, joka pelasi aikoinaan, ja Tuomo Lönmark. Jos ne protestoi tuomiota, niin siinä on jotakin todennäköisesti mennyt väärin silloin. Mutta anyway, se oli tuomittu ja se oli ulkoina. Toinen jakso, niin tosi harmillinen. Penningangas teki oikeaa ratkaisua, kävi hakemassa palloa kopiksi ja siellä oli vieteri sitten tuota noin, niin räpyläs. Ja viimeisessä vuorossa, kun olisi tarvittu kovat suoritukset, niin ensin luvaton ykköstilanteen merkkivirhe, tai ei merkkivirhe, vaan ehkä ajatuskatko, ja sitten eteniä luuli lyöntiä laittomaksi. Jätti etenemisen kesken tuonne kakkoselle ja siitä toinen palo. Ja loppu oli sitten semmoista häslinkiä siihen, että siihen 3 paloahan me saatiin sitten aikaa. Tosi kirvelevä tappio kaikin puolin. Näin. Mä nostan hattua porukalle. Me ollaan ryvetty tosi syvissä vesissä tuossa noin. Että nyt oli kuitenkin pelin näköistä toi touhu. Siellä oli paljon hyvää, mutta tuota niin, kyllä meillä tuolla on myös sitten semmoinen asia, että meitä vastaan tehtiin tänään kyllä niin pesisleiri näpeillä tuota noin, niin tilanteita. Ja nyt sinne meidän pitää vähän katsoa, että mistä se niin kuin meni tämä juttu niin lävitse. Että Tahko pääsi aika helposti niihin tilanteisiin. Sitten me jouduttiin olla tuolla ulkokentällä, mutta hyvin me kestettiin tuon Ilmajoen pojan painostus siitä ja sitten saatiin nikkanenkin, ettei sinne raiskannut meidän kenttään. Mutta olen pettynyt siihen, että emme saatu puserrettua peliä tuosta noin. Tahkolle niin onnittelut olivat tehneet vähän läksyjä meidän merkinkin kanssa. Ja tuota noin, niin päässeet sotkemaan varsinkin tuossa toisen jakson kolmannessa vuorossa oikein niin kuin huolellisesti. Mutta ne kuuluu pesäpalloon ja niihin pitää pystyä sitten reagoimaan, jos pystyy. Ja eipä siinä. Kirvelevä tappio ja sillä hyvä. Kiitoksia, Risto. Sitten kotijoukkueen pelinjohtaja Iiro Haimi, onnittelut 3 pisteestä, varmasti maistuu ja kommentit ottelusta, kiitos. Totta kai maistuu aina voitto, maistuu, jos tulee vielä 3 pistettä, niin maistuu todella hyvälle. Tämä oli tiukka peli, niin kuin tuloskin sen näyttää. Puoli ja toisin aina tuntuu, että toinen pääsee vähän pelin päälle ja taas sitten toinen. Ja Alajärvi löi hyvin tänään, että siellä oli monta semmoista jatkepalloa, että jos ei oltu tai sanotaan näin, että oltiin hyvin luettu läksyt ja Leemola veti pari kertaa kolmosjatkeelle semmoisen, minkä Nikkanen haki loistavasti ja muuta, että kaveri löi erittäin hyvin ja hyvin kuitenkin pystyttiin puolustamaan ja sitten tehtiin tänään sitten Mahlamäki ratkaisi sitten molemmat jaksot meille, että tiukka peli, mutta tärkeä voitto ja varmasti vähän olo helpottaa nyt sitten muutaman tappion jälkeen. Mennään vähän tulevaisuuteen. Tässä on 3 ottelua edessä runkosarjaa. Nyt lähdetään Joensuuhun ja sitten on 2 kotiottelua vielä sen jälkeen. Millä teemoilla lähdetään pusertaa runkosarjan loppuun? Kyllähän se jokainen tietää tilanteelle. Pisteitä on saatava mahdollisimman paljon. Että voittoja lähdetään joka pelistä hakemaan ja maksimipistemäärää, että se on niin tiukka se
taistelu siitä ylemmästä loppusarjasta, jos meillä tämä pysyy siinä mukana, niin pisteitä on tultava, että se on hyvin yksinkertaista. Tärkeät pelit, kovat pelit jäljellä, mutta tämä on nyt hyvä, että tästä puserrettiin voittoja näin, niin antaa varmasti itseluottamusta sitten näihin kolmeen viimeiseen. Kiitoksia Iiro. Sitten vieraiden ykköspalkittu Ville Väliaho. Varsinkin hyvää ulkopeliä lautasen ääressä sinulta. Miten näit ottelun näin yleisesti ja omalta osalta? No ei ollut ensinnäkään ei ollut hyvää lukkaripeliä, että otan kyllä erittäin suuren vastuun tästä tappiosta ja Hyvinkään oli juuri varmasti ton verran parempi mitä numerot näyttää ja tänään hävittiin ja seuraava peli voitetaan, ei muuta. Kiitoksia Ville. Sitten kotijoukkueen ykköspalkittu Mikko Mahlamäki, 5 lyötyä juoksua tänään ja tärkeisiin isoihin paikkoihin. Ne onnittelut voitosta ja kommentoi ottelua. Kiitos. Kyllä tuo 3 sarjapistettä maistuu tosiaan. Ja mun mielestä oli hyvä taistelu niin kuin joukkueelta ja toki tyytyväinen, että niin pystyi auttamaan tänään joukkuetta. Joukkuetta saatiin ne pisteet, että oli vain yksi palanen tästä näin. Millä teemalla joukkue lähti peliin tänne? Voittaminen. Yksinkertaisesti. Se onnistui. Seuraavaksi lähdetään Joensuuhun. Mitä odotat itse siltä peliin? En tiedä. Jatketaan tällä samalla ja on se mukava käydä katsoa minkälainen uusi stadion. Päätään sieltä 3 pinnaa. Hyvä. Kiitoksia. Onko medialla kysymyksiä? Jos ei ole, niin kiitoksia. Päätämme tähän. Kiitos. Kiitos.